aseita, kuten sinappikaasua, sariinia ja syanidia. Etelä-Kurdistanin asukkaat saatiin harhauttamalla lähtemään kodeistaan ja siirtymään siirtokuntiin, niin sanottuihin siirtokuntiin. Todellisuudessa kurdisiviilit kuljetettiin salaa operaation lopussa Etelä-Irakin autiomaahan, jossa teloitettiin 182 000 kurdia ampumalla. Nyt pidämme minuutin pituisen hiljaisen hetken uhrien muistolle. Ystävät, tervetuloa tilaisuuteen. Olen Soransakin tämän kirjan kääntänyt, suomentanut. Bakherben dostani varres bonea. Amro bone kizor. Berini hammana kulena tawan fala. Wa iter bardawama binna server irani ktebakani anfalu. Bakherben. Tärkeä osa suomalaista ja helsinkiläistä yhteiskuntaa. Kurdeja on pitkään joutunut pakenemaan Kurdistanin alueelta ja osa on kotiutunut tänne Suomeen. Osa on kurdeista syntynyt täällä Suomessa. Kurdit ovat osa helsinkiläistä yhteiskuntaa, Helsingin kaupunkia, mutta kurdien historiaa ja kurdien kulttuuria tunnetaan edelleen liian vähän Suomessa. Kirjastoista vastaavana apulaispormestarina olin täällä tilaisuuden avanneen Robertin ja kohta runoja lausuvan Aramin vieraana ja sain heiltä lukusuositukseksi Bakhtar Alin The Last Pomegranate Tree-kirjan. Se oli hyvin kaunista kieltä, mutta totta kai kun lukee ei omalla äidinkielellä vaan englanniksi, niin monet sävyt jäävät siitä ymmärtämättä. Siksi onkin äärimmäisen tärkeää, että kurdin kielistä kirjallisuutta ja kurdien historiaa käännetään myös suomen kielellä. Niin, että nekin, jotka eivät lue niin hyvin esimerkiksi englantia, pystyvät tutustumaan Kurdistanin historiaan, Kurdistanin yhteiskuntaan ja nykytilaan. Ja toisaalta on äärimmäisen tärkeää, että kurdien kieli ja kulttuuri tulee meille suomenkielisille tutuksi. Kurdit on maailman suurin kansa ilman omaa valtiota. Se kamppailu, jota kurdit käyvät Kurdistanin alueella vapauden, demokratian, ihmisoikeuksien puolesta, on kamppailua, jota meidän on syytä tukea Suomessa ja Helsingissä. Kurdit ovat vuosikymmenestä toiseen pyrkineet rakentamaan alueelle yhteiskuntaa. Sitä harva tuntee. Aina välillä tulee väläyksenomaisesti tietoa Kurdistanin alueen tilanteesta, yleensä silloin, kun asiat menevät huonosti. Oli kiinnostavaa ja tärkeää, että Helsingin Sanomissa oli joitain viikkoja sitten toisen tyyppinen matkakertomus Kurdistanista. Kerrottiin siitä, minkälaista elämä alueella on. Sen vuoksi haluankin kiittää Soran Chakia siitä työstä, mitä hän on tehnyt kääntääkseen kurdikielistä runoutta ja kurdin historiaa. Ja samalla toivon Helsingin kaupungin puolesta ja kirjastoista vastaavan apulaispormestarina, että voisimme jatkossa tarjota entistä enemmän tietenkin kurdin kielistä kirjallisuutta kurdeille, mutta myös suomeksi käännettyä kirjallisuutta, suomeksi käännettyä tietoa kurdeista, kurdin kulttuurista ja Kurdistanista suomalaisille lukijoille. Siksi on tärkeää, että tämä tilaisuus pidetään nimenomaan Itäkeskuksen kirjastossa. Itäkeskuksen kirjaston tuossa minusta oikealle, teistä vasemmalle olevissa hyllyissä on hyvin laajasti yli 20 eri kielellä kirjallisuutta. Täällä pyritään tukemaan
niitä erilaisia kieliryhmiä, kulttuuriryhmiä, joita Helsingissä pääkaupunkiseudulla asuu oman kielen kirjoilla. Mutta samaan aikaan mä toivon, että Itäkeskuksen kirjasto ja pääkaupunkiseudun Helmet-kirjastot ylipäätänsä ovat myös ikkuna entistä useammalle suomenkieliselle kurdien maailmaan ja kurdien kulttuuriin. Näillä sanoilla toivotan teidät Helsingin kaupungin puolesta tervetulleeksi tänne Itäkeskuksen kirjastoon tähän tilaisuuteen. Ja haluan kiittää vielä kerran Zoran Chakia siitä työstä, jota hän on tehnyt, jotta kurdien historia ja kurdien kulttuuri tulee meille suomenkielisille entistä tutummaksi. Ne viinitarhoja olivat, ne kuolivat. Ne vesiä olivat, ne kuolivat. Ne kiviä olivat, ne pehmenivät. Ne järviä olivat, ne kivettyivät. Tyttönen, se unta ei ollut. Se kohtalon sormi on. Ei mielikuvitusta ollut, tyttöseen. Se käsi puolelle maailmaa kuului, puolelle valtioista, puolelle laista. Se käsi sinut IFA-kuorma-autoon laittoi, se sinut kauas vei. Se maailman puolet neroudesta oli, puolet viisaudesta, puolet tiedemiehistä. Se yhdessä Muntasir Bilahin kanssa sinulle haisevaa tuulta puhalsi. من قد علاي رشها النادم ورم بقدشا هو برزا زور كوتومو هستا وموا ريشم لنا ودلي عرزا من لمردن نترساون هرشوار ورزي جينم صوزا زوري قويسيان بمصر نوا نيان تواني زوري قويسيان بمصر نوا نيان تواني مرق لعاصتم هات الارزاق مني شتماني قليكم كصدان زار كولي داوة بأنفالو زوي الارزاق كولي داوة بأنفالو زوي الارزاق
asunut 3 vuotta Etelä-Kurdistanissa ja kirjoittanut kirjan, jonka nimi on The Kurds, The Nation of Genocides. Eli ennen kuin mä ihan lyhyesti kerron tästä aiheesta, niin mä täydennän tämän ensimmäisen puhujan, joka kertoi, että Helsingin kaupungin kirjastosta löytyy 2 kirjaa, jotka kertoo tästä aiheesta. Löytyy myöskin tämä mun kirja, joka on siis englanniksi, ja se nimi tarkoittaa suomeksi Kurdit, kansanmurhan kansa. Se on käännetty kurdiksi ja arabiaksi, ja se arabiankielinen on lainattavissa Helsingin kirjastosta, ja sitä kurdinkielistä ja arabiankielistä saa myös multa, ja siitä voi vaikka tehdä sitten hankintaehdotuksen, jos joku haluaa lainata kirjastosta sen kurdinkielisen. Eli mun otsikko oli vielä, että kurdien kansanmurhan historia. Se on niin laaja aihe, että siihen ei edes yksi ilta riittäisi. Mä otan ihan pari pääasiaa lyhyesti esille. Eli tämä aihe ja tämä siis kurdien kohtalo tai kurdien kansanmurhan faktat, niin tämä on vielä paljon laajempi ja paljon pahempi kuin tämä Anfal. Ja siis kansanmurha-terminä, nyt vielä kun ollaan tässä Gazan tilanteessa, niin olisi hyvä muistaa, että mistä tämä termi tulee. Että se on itse asiassa tieteellinen ja juridinen kansainvälisen politiikan termi, jonka holokaustista selvinnyt itse asiassa Livistä kotoisin oleva juristi Raphael Lemkin on kehittänyt sen toisen maailmansodan jälkeen ja saanut kovalla lobbauksella Yhdistyneet kansakunnat siinä vaiheessa, kun ne perustettiin, niin siitä tehtiin tällainen YK:n lausunto kansanmurhaa vastaan, jossa tämä kansanmurha-termi siis ei ole pelkästään nämä joukkomurhat. Eli nyt mun mielestä, kun puhuttiin Anfalista, joka on kansanmurha, niin siinä on vaan tämä kansanmurhan viimeisin vaihe. Eli kansanmurha on tosi laaja ja pitkä prosessi, jonka tavoitteena on joko assimiloida tai tuhota vähemmistöryhmä. Ja se kurdien kohdalla etenee monella eri tavalla. Raphael Lemkin määritteli 8 eri vaihetta, jolla tämä ryhmä yritetään tuhota. Eli se yritetään saada assimiloitua, eli sitoutumaan tähän enemmistöryhmään poliittisesti, taloudellisesti, uskonnollisesti, kulttuurisesti. Eli tavallaan pakotetaan tämä ryhmä luopumaan omasta kulttuuristaan, omasta kielestään, sitä näivetetään taloudellisesti ja niin edelleen. Ja tämä prosessi etenee niin, että lievemmistä keinoista vahvempi. Ja nämä joukkomurhat on vasta tämä viimeisin vaihe, mikäli tämä ryhmä vaan pitää kiinni omasta kielestään ja omasta kulttuuristaan. Ja kurdien kohdalla on käynyt todella niin, että siellä Germiassa tai Halabjassa tai siis siellä kurdit vaan ei halunneet assimiloitua arabeiksi, vaan piti kiinni omasta kulttuuristaan, ja se johti tähän. No, tämä prosessi on ei ole pelkästään Anfal, vaan se on itse asiassa alkanut jo silloin 1800-luvun puolessa välissä, kun siihen asti kurdit eli Osmanivaltiossa ja Persian imperiumissa tosiasiassa aika itsenäisissä oloissa. Vasta sitten, kun heitä yritettiin keskushallinnolla saada tottelemaan sultaania ja saahia ja luopumaan omasta taloudellisesta itsenäisyydestään, niin silloin tämä prosessi alkoi. Silloin kurdeja pakotettiin maksamaan veroja ja kaikkea muuta. Eli pitää nähdä, että tämä on hyvin pitkä prosessi, ja pitää myös nähdä, että se jatkuu. Eli 2 viimeisintä esimerkkiä on jesidien kohtalo Pohjois-Irakissa. Se on osa tätä pitkää kansanmurhaprosessia. Ja sitten mitä tapahtuu Rojavassa. Eli siellä Daesh, ISIS, on surmannut valtavasti kurdeja, ja siellä voi myös
tämä prosessi jatkuu edelleen. Eli tässä ihan lyhyesti. Ei vain, että se on raskas aihe, muutenkin. Eli vuonna 1988 Irakin fasistinen hallinto Saddam Husseinin ja hänen serkunsa johdolla hyökättiin Etelä-Kurdistanin eri alueille. Ja tämän kampanjan, tämän sotilaallisen operaation nimi oli Anfal. Anfal-sana tulee Koranin 8. suurasta. Ja ensimmäiset hyökkäykset, tämä koko operaatio, sotilaallinen operaatio, kansanmurhaoperaatio oli 8-vaiheinen. Jokainen operaatio aloitettiin käyttämällä kemiallisia aseita. Tässä Anfal-operaatiossa Halabja ei ole mukana. Halabjan kaupunkia 6.3. pommitettiin kemiallisiin asein. Pommituksessa kuoli yli 5000 siviiliä ja yli 10 000 haavoittui. Ja edelleen syntyi vammaisia lapsia alueella. Mutta tämä Halabja ei ole virallisesti mukana tässä Anfaleissa, vaikka koko kurdien historia on täynnä näitä kansanmurhia. Vuodesta 1976 Irak aloitti kurdikylien, kaupunkien siirtämistä etelään. Vuonna 1974 itse asuin Kalazan kaupungissa ja silloin kaupunki pommitettiin ja Süleymanin yliopisto oli siellä ja monta sataa yliopisto-opiskelijaa sai surmansa, paljon siviilejä. Itse silloin oli. Ja myöhemmin kotikaupunkieni pakko siirrettiin. Silloin kaupunki tuhottiin maan tasalle ja kuka ehtii vei ovensa ja ikkunansa ja näin. Mutta nyt tullaan tähän Anfal-operaation. Tämä, niin kuin tässäkin sanottiin, edellinen puhuja, että se alkoi 23. helmikuuta ja virallisesti päättyi 6.9.88, mutta kyllä sen jälkeenkin tämä kesti, että se jatkui, mutta näin, niin kuin juontaja Ullakin sanoi, että yli 4500 kylää ja kuntaa, piiri, miten sanotaan, pikkukaupunkia tuhottiin ja muitakin kaupunkeja maan tasalle. Myös ympäristöä tuhottiin. Eli, ja myös näitä alueita, mistä pakko siirrettiin ihmisiä, niitä kutsuttiin liikkumiskieltoalueiksi. Eli kuka tahansa liikkui, siellä ammuttiin. Ja siellä vuoristolla on paljon hedelmiä ja kaikenlaista rikkautta tuhottiin. Eli oikeastaan tämä on niin kuin kurdien holokausti ja se on jatkunut. Ja sitten Irakin armeijan ilma- ja maavoimia johti tämä Saddam Hussein. Muitakin osastoja olivat mukana. Myös biologisten aseiden ja kemiallisten aseiden joukot olivat mukana. Tämä kommandojoukot ja tasavaltalaiskaarit ja myös tämä turvallisuusvirasto ja kaikki Irakin voimat. Ja sitten Aram, jos mennään eteenpäin, tämä ensimmäinen hyökkäys oli Sargalun ja Bargalun nimisellä alueella tai Jafatin laaksossa. Tässä on päivämäärä 23. helmikuuta alkoi ja sitten siihen sisältyi yli 100 erillistä hyökkäystä. Tällä alueella oli kurdien vapautusliikkeen johto. Eli Kurdistanin isänmaan liiton, eli Yeşetin İçtimai Kurdistan, silloin heidän peshmergat, kurdisistit olivat alueella, mutta tämä sota oli koko kansaa vastaan, lapsia vastaan, siviilejä vastaan. Ja sitten, ja tässä on, mä en ole laittanut listaan näiden kaikkien kylien nimet ja näin ei mahtunut. Ja toinen operaatio oli Karadahin alueella.
22.3. aloitettiin ja sitten hyvin niin kuin vaikea tilanne ja kuten sanoin aiemminkin, että aloitettiin kemiallisin aseen jokainen. Ja sitten myös näitä 2000 siviiliä siirrettiin Amne-Suraka-niminen keskus. Se oli Irakin turvallisuusviraston yksikkö Suleimanian kaupungissa, läänin pääkaupungissa. Ja myös kun tapahtui kansannousu, silloin ihmisiä vapautettiin tästä pahan nimisestä vankilasta. Mennään eteenpäin, Aram. Joo, tämä kolmas hyökkäys oli Germianin alueella. Ja 20.4. alkoi 88. Tässä operaatiossa kuoli eniten siviilejä. Ihmiset pakko siirrettiin ensin omilla traktoreillaan, omilla autoillaan ja sen jälkeen muilla autoilla ja salaa koko ajan ja kunnes vietiin Etelä-Irakiin. Eri alueilla ihmisiä on surmattu, vaikka Ararissa, Nugras Salmanissa ja Saudi-Arabian ja Irakin rajalla. Ja nämä, toivottavasti ympärillä ei ole lapsia, kun puhutaan tästä tilanteesta, mutta silloin, eli etukäteen näitä kuoppia oli tehty valmiiksi ja ihmiset ammuttiin niihin. Tässä on Teimur-niminen kurdi. Silloin hän oli 12-vuotias ja hän on menettänyt tässä Anfal-operaatiossa 115 lähisukulaistaan. Isä, äiti, 3 siskoa ja muitakin, tädit. Ja sitten on pelastunut itse. Ja sitten yksi arabiperhe on uhrautunut tämän pikkulapsen puolesta Saddam Husseinin aikana, on hoitanut tämän lapsen ja oman hengen kaupalla. On 2-3 vuotta asunut siinä perheessä Etelä-Irakissa ja unohtanut kurdin kielen. Myöhemmin tämän perheen poika, joka toimi sotilaana Kurdistanissa, etsii tämän sukulaisia ja sukulaisia tulee hakemaan. Tämä on toiminut niin kuin Anfal-lähettiläänä ja medioissa ja myös Saddam Husseinin oikeudenkäynnissä hän oli todistajana mukana. Ja jos me mennään Aram eteenpäin, tämä tapahtui 4. hyökkäys Zeybechukin eli Laakson alueella tuolloin 3.–9.5. Ja sama tilanne, eli Taftafin kaupungin siirrettiin 10 000 ihmistä. Tarkkoja niin tilastoja ei ole olemassa. Tilanne oli sen tasoinen, sen niin vaikea, että on vaikea kyllä kertoa, sanoa tarkkoja näitä määriä, mutta kuitenkin puhutaan, että 182 000 ihmistä on saanut surmansa. Ja sitten tämä 5.–7. hyökkäys on tapahtunut Shaklawan ja Rawandisin alueella. Vaikeakulkuinen alue, eli muuttui helvetiksi ja tässä lukee, että 52 kylää, mutta varmaan paljon enemmän, mutta tämä oli niin kuin dokumentti netissä, mä olen laittanut tänne. Nyt kello on paljon, mennään seuraavaan Aram 8. Tämä on Badinanin alue, eli siellä puhutaan toista kurdin päämurretta Kurmanjia. Siellä kaikki miehet, mitkä saatiin kiinni, surmattiin, tapettiin, murhattiin. Eli siellä jäi henkien hyvin vähän, pieni määrä miehiä ja myös eli poikia ja näin. Ja kemiallisia aseita käytettiin myös tässä. 8000 Barzanin nimistä kurdia menehtyi tässä. Ja varmaan tämä tästä ja sitten vähän tästä kirjasta. Arif Qurbani, kurdikirjailija, toimittaja, tutkija, hän on kirjoittanut yli 20 Anfal-kirjaa. Ja silloin kun Saddam Husseinin hallinto romahti vuonna 2003, hän silloisen Kurdistanin pääministeri Barham Saleh oli löytänyt tämän Saddamin niin luottomiehen ja tämä haastattelee häntä ja muitakin ihmisiä
menen haastattelemaan häntä ja tämän haastattelun perusteella on tehnyt tämän kirjan. Tässä Anfal Teimur-kirjassa kertojana on kurdi-uhri lapsi, mutta tässä Irakin hallintoon puolueeseen kuuluva ihminen kertoo, mitä on tapahtunut. 25 vuotta on toiminut turvallisuusvirastossa eri kaupungeissa, Bagdadissa ja muissakin kaupungeissa. Hän on nähnyt itse omin silmin ja on ollut mukana. On tehnyt kuoppia tällä kauhakuormaajalla ja kaivurilla ja sitten on peittänyt näitä ihmisiä. Tässä puhutaan vauvasta, jonka ikä oli 35 päivää tai 40 päivää. Että hän ei haavoittunut, mutta mies joutuu peittämään sillä tavalla. Eli päähenkilönä on tämä Irakin hallintoon kuulunut ihminen. Ja me kurdit toivotaan, että Englannissa, Etelä-Koreassa, Ruotsissa ja Norjassa näiden maiden eduskunnat on tunnustaneet Anfalit ja Halabjan pommituksen kansanmurhaksi. Ja me toivotaan sydämestämme, että kotimaamme Suomi nyt ryhtyy tunnustamaan ja käsittelemään eduskunnassa. Kiitos kurdikansan ystävyysryhmälle, puheenjohtaja Jussi Saramo on paikalla ja sydämestäni kiitokset Paavo Arimäelle, apulaispormestarille on mukana tässä tilaisuudessa ja myös muille. Kiitos kirjastolle tämän tilaisuuden järjestämisestä. Näissä tilaisuuksissa ja kirjajulkkareissa niin on yksinäisyys. Serko Pekasin kirjoittama vuonna 1995, se on siinä Sielun valoa ei voi vangita runoteoksesta. Minut on ympäröinyt sellainen yksinäisyys, joka on kylmempi kuin kotimaani. Minut on ympäröinyt sellainen yksinäisyys, joka on iltojeni lumipyörre. Sellainen yksinäisyys, joka muuttaa minut leeksi. Sellainen yksinäisyys, jota oksa ei enää kanna. Minut on ympäröinyt sellainen yksinäisyys, joka heittää myskyn jaloilleni. Minut on ympäröinyt sellainen yksinäisyys, jossa oma pesä hylkää linnun. Sellainen yksinäisyys, joka muuttaa minut